Tervetuloa Lätkä-podcastin pariin. Tänään käydään aiheena Jyväskylän Jyppi. Jyväskylän Jyppi on 4 vuotta ilman menestystä. Tänä vuonna oli aika lähellä pudotuspelipaikkaa aueta, mutta ei riitä. Saamieni tietojen mukaan Petri Matikainen liittyy joukkojen valmentajaksi, joten Jyppi saattaa tulevana vuonna pärjätä aika hyvin. Muistakaa se, että Jyväskylässä ollaan aikaisemmin aika monessa pokaalitaistossa ja välierissä oltu. Eli Jyppi on perinteinen välieräseura. Kiitos kun ymmärrätte. Ja sitten vielä sellainen asia. Jypissä meni huonosti, koska valmentaja ja koko joukkue ei kommunikoinut keskenään. Mutta nyt tapahtuu uusia. Kannattaa seurata sitä, mikä on Jypin pelityyli. Nimittäin kun viimeksi ollut aika sekoilua, vauhdissa pysytään, mutta maalipaikkoja ei tule. Mutta nyt jos hurrikaani tänä vuonna tai seuraavana vuonna lähtee nousuun, niin sit se on morjesta pöytää. Tornado tulee liigassa takaisin. Ja Petri Matikainen hoitaa.